Muistakaa, näyttäkää pieneltä, ettei ne saa mitään, ei vastustaa, että mitään. Tervetuloa kohti Kuplaliiga-sarjaa. Meillä on tänään haastattelussa viime vuoden hopeamitalistit AC Kuplaminnit. AC Kuplamonnit. Toni, Kimmo ja Teemu. Ensimmäinen kysymys, mitä kävi mielessä viime vuonna, kun pilli soi ja viimeinen vihellys oli käynyt ja 3-2 häviö tuli? Ei taklattu tarpeeksi. Joo, mä luulen, että meillä oli niin rankat juhlat siinä, kun voitettiin runkosarja kuitenkin. Se ehkä paino siitä. Miten olette nyt tätä kautta varten valmistanut joukkuetta? Mä oon kuullut vähän huhuja, että rosteri on vähän uusittu ja hiottu tätä teidän taktiikkaa. Voitteko te vähän avata? Joo, rosteri on pääpiirteittäin sama, mutta on haettu vahvistuksia. Et ollaan paljon tuolta Etelä-Amerikasta ja Aasiasta on haettu vähän meren takaa semmoisia isoja nimiä. Et sen verran kuitenkin runkosarjavoitto toi jo budjettiin kattoo, että nyt ei ole niinku enää ollut mikään hätä. Et me ollaan tuolla meidän valmennuskeskuksessa toi koko talvi kyykätty ja tehty semmoisia mentaalimielikuvaharjoituksia. Katsottu netissä niinku greatest hits -kokoelmia. Sitten me todettiin, että meillä taitoa meillä on ihan riittävästi jo, että ei me sitä lähdetty hakemaan sen enempää, että voimaa. Ja massaa. Voimaa ja massaa lisää pääasiassa. Nopeit me ei olla oltu ja palloa me ei osata pelata, niin haetaan niitä vahvuuksia tässä joukkueesta esille. Mites mä oon kuullut, että teillä on pari kaveria myös jossain ulkomaan korkeanpaine reisussa, niin mitä siellä oikein haetaan? Massaa pääasiassa. Massaa ja ehdottomasti pojilla on talven aikana nesteytys mennyt vähän pieleen. Ne tehostaa nyt sitä siellä niin muutama viikon tähän kauden alle, että ollaan sitten hyvässä vireessä kevyin jaloin, kun tullaan kauden alkuun. No mitkä teidän tämän vuoden tavoitteet on? No kyllähän me häviämään tultiin. Niin miten nämä teidän taktiikka nyt meni? No ei, kyllähän sitä voittoa lähdetään hakemaan. Kuka sitä nyt tappioa niin lähtee hakemaan? Toimaa lähdetään joko pelaamaan tai sitten muuten vaan. Niin, jos ei muuta niin fanimatkalle sitten ainakin. Lipu toi jo kuitenkin. Mennään. Mikä saa teidät lähtemään mukaan ja mikä on teidän mielestä hienoa tässä kuplafutiksessa laina? Hyvä vastaus. Ei ole. Ei kyllä se, tää on mekin ollaan vähän pohjimmiltaan perusruunko työporukkaa, että lähti virkistä toiminta mielellään ja kyllähän tää räjähti ihan käsiin, että tämmönen niinku oikein hyvä iltapäivä puhde kuitenkin. Et helvetin hyvä meno, hyvät järjestelyt, pääsee vähän purkaan päivän aggressioita. Koto ei saa taklata näin kovaa, tulee kuitenkin sanomista. Ehkä se tämmönen uusi laji, niin taitotasot ei ole niinku kauhean isoja, että tässä on niinku kaikilla hauskaa. Eihän täällä jalkapallon kanssa mitään tekemistä ole. Joo, ei niinku oikein osannut ajatella, että millainen laji tämä oikeasti on. Et oli ihan uusi laji ja oli sitten ihan erilainen, just kun mitä ajattelin. Että tosiaan aika vähän jalkapallon kanssa. Kyllä me luvataan, että tänäkin vuonna me lähetetään joku vastustaja itkien kotiin kesken peliin. Joo, siis te ja FC Tekninen Mäyrä, niin olette sellaisia vastustajia, että ei mielellään pelata vastaan. Että tossa äskenkin niin mä vähän pistin hantia, että en mä halusin lähteä pelaamaan, mutta mikä se teidän salainen ase tässä joukkueessa on? Mikä se yksi sellainen tekijä, mikä tekee teistä hyvän joukkueen, niin mikä se on? Ei meillä ole varmaan minkäännäköistä itsesuojeluvaistoa. Mä luulen, että se on lähinnä se, että ihan sama, täysiä päin ja katsotaan sitten, missä pallo menee sen jälkeen. Se on ollut meillä taktiikka tähän saakka ja sillä me lähdetään tulevankin kauteen. Mitään neppailemaan. Kaikki on samalla mielellä, niin ei tule niin mitään erimielisyyksiä. Kyllä. Miten näette tämän kuplaliigan? Onko teidän mielestä, jääkö tämä tällaiseksi muutaman joukkueen lajiksi vai näkeekö pelaajana, näettekö, että tässä olisi potentiaali isompaankin? Ehdottomasti potentiaalia on paljon isompaa. Kyllähän tämä on niin kuin koukuttava laji. Ja kaikki tykkää, ketkä kokee. Ja sitten kuitenkin se, että tämä suosii niin paljon erityyppisiä ihmisiäkin, että ei oikeastaan fyysisellä kunnolla niin väliä ja muuta. Että kaikki pystyy kumminkin antaa paljon lajille ja joukkueelle. Niin tämä on helppo kaikille tulla mukaan. Et kyllähän nyt jo nähdään, miten tämä on tässä viime vuoden jälkeen jo kasvanut tähän vuoteen näin liikaa ja joukkueiden määrät. Aika yleisöystävällinen lajikaan se kerää paljon porukkaa tosta ihan kun kävelee ohi, niin jää katsomaan. Et varmasti herää mielenkiintoista sitä katsomaan. Joo, kyllä viihdyttävyyttä tällä on ja media-arvoa ehdottomasti. No mitäs Teemu, mitä sä näet, että missä kupla futis ja kupla liiga on 5 vuoden päästä? No sanotaan, että lähdetään siitä, että pelataan tuolla stadionissa finaalisit. Veritaksella. Kyllä. Ihan ei Rio vielä ehditä, mutta ehkä seuraaviin kisoihin sitten 4 vuoden päähän. No mites uskotteko, että tästä voisi tulla ihan niin kuin olympialaji tai ainakin silleen, että järjestetään ihan tollasilla stadionilla niitä pelejä?
Kyllä varmasti voisi tulla. Kyllä tämä kuitenkin tässä on se just se viihdyttävyysarvo sille yleisölle on niin suuri, että kumminkin mä luulen, että monet jääkiekkofaneistakin kuitenkin paljon panostaa tai tykkääkään siitä, että siellä tapahtuu siellä kaukalossa, että se ei vaan sitä seisoskelua. Että tässä se on tarkoituksenmukaistakin ajella kaveria, niin totta kai miksei se viihdytä ihmisiä. Helppo seurata ja viihdyttävä. Niin. Ja... Yksinkertaiset säännöt eikä liikaa mitään sähläämistä ja kikkailua, niin ne on aina helpoja lajeja. Mitkä odotukset teillä on tähän niin kuin järjestäjille ja liigalle? Yhtä hyvin järjestetty kuin tähän asti, niin. Mitä viime kesä oli hyviä. Niin. Kasaan, että saadaan niinku tämmönen iso liiga ja tota, niin paljon erilaisia joukkueita. Ja... Luonnollisesti sittenhän voi järjestää tämmöisiä niinku, ehdotuksia otetaan vastaan, niin tämmöistä puhdetoimintaa pelien jälkeen, kaljottelua ja muuta. Tää, niinku, meillä on muutenkin, täytyy aina muistaa se jälkipelien tärkeys, täytyy nesteyttää niin pojat nyt siellä etelässä. Hyvä. Tota, no, mitäs uskotte, tällä hetkellä noin 6-8 joukkuetta on ilmoittautunut ja kuukausi jäljellä vielä ilmoittautumisaikaa, niin luuletteko, että sieltä tulee kovia vastustajia? FC Tekninen Mäyrä ei ole vielä tota, ilmoittautunut mukaan, mutta huhuissa on, että ne yrittää kasata joukkoja, niin heidän lisäksi luuletteko, että löytyy vastusta? No olihan nyt viime vuonnakin jo joukkue, missä oli selkeästi potentiaalia, että oli ihan tiukkoja vääntöjä ihan muittekin matseissa, että ei vaan Mäyrää vastaan. Että kyllä, varmasti. Etetty uusi joukkue tulee, niin kyllä se varmaan tulee joku, kenen kanssa vähän enemmänkin painia sitten. Tänäkin vuonna, niin kyllä niitä varmasti tulee. Joo, ei tänne takki auki lähetä, että kyllä me lähdetään rakentamaan omaa peliä, omaa kautta ja sitä kautta sitten playereihin ja finaaliin. Että peli kerrallaan, kaikki irti ja katsotaan mitä sieltä tulee. Että täytyy tulla heti ensimmäisellä kierroksella kentänlaitalle skauttaamaan vähän, mitä siellä on ja merkkaamaan miehiä. Otetaan flappitaulun mukaan, ruvetaan tekemään töitä. Niin, no tänä vuonnahan toi finaali on vähän erilainen kuin viimeksi. Et viime vuonnahan pelattiin vaan yksinkertainen semifinaali ja sitten finaali sen jälkeen voittajajoukkueiden välissä. Nyt kokonainen päivä Impivaara jalkapallohallissa, tulee Kuplakapin parhaat joukkueet myös, niin onko tämä niinku teidän mielestä parempi juttu, että tulee, otetaan mukaan Kapin voittajat ja tehdään yksi sellainen iso tapahtuma, vai pitäisikö olla kuitenkin pitää erillään niitä? Kyllähän se hyvää vaihtuvuutta tulee ja tulee muualtakin ja saadaan tähän niin kuin Suomen tasollakin jo sitä tota, niin koko maan laajuutta. Tulee varmaan yksi isompi tapahtuma ja sitten varmaan enemmän yleisökin. No tänä vuonna vielä on niin kuin, todennäköisesti meillä on Espoossa, Jyväskylässä ja Tampereella oma lohko. Niin luuletteko te, että siellä Mansen suunnasta esiin voi tulla jotain kovia joukkueita vai onko Turku sellainen kuplafutiksen kotikaupunki? Kyllähän ne yrittää voi, mutta se on vähän eri tällä puoli okkeja kuin siellä puolella. Et tota, niin, no katsotaan, vaikeahan sitä sanoa ennen kuin pojat nähdään, että mitä sieltä kerma päältä kuoriutuu, niin kyllä ne tamperelaisetkin kaatuu siinä, missä turkulaisetkin. No sitten ei pidetä teitä tämän kauempaa. Viimeiset terveiset muille joukkueille ja mahdollisille joukkueille, mitä lähetätte? Tulkaa mukaan pelaa. Kimmo lupasi, että se ei taklaa selästä ensimmäiseen 5 minuuttiin, niin... En luvannut. Ei mitään. Rohkeasti vaan ihan tota, niin kaikenlaiset niin, ihmiset tänne kokeilemaan. Rohkeasti mukaan, muistakaa hammassuojat. Hyvä, kiitoksia. Tänään oli AC Kuplamonnien Toni, Kimmo ja Teemu. Kiitos.